No niin, katsotaan miten tehdään pöytäkirja digitaalisesti. Syötään ottelun numero etsi, ja niin se haki joukkueet. Sinne tuli kellonaika, kenttänumero automaattisesti. Tässä vaiheessa siellä voit tosi lukea, että vaihda puolia. Voit vaihtaa, niin se helpottaa sinua siinä tilanteessa, kun olet siinä tuomarina. Numerota, korjan pisteitä merkitään sinne sitä mukaan, kun tulee ja aikallisia. Voit plussata tai miinusta. Ja kun erä loppuu, erä pitää päättää, päätä erä, ja näin se erä tuli näkyville. Ja taas tässä vaiheessa vaihdetaan puolia joukkueella, ja taas merkitään pisteitä, plussat ja miinukset. Jos merkkaa vahingossa pisteitä liikaa, niin miinuksella. Niitä voimme laittaa yli 21, mutta 21 on rajana, niin sen jälkeen kun 21 on tullut, niin sen jälkeen lisätään se erä sitten sinne, päätetään erä. Kolmaskin erä pitää päättää, ja kun se kolmas erä on päätetty, sen jälkeen voidaan kirjoittaa sinne huomioita, jutulta, tai kumota se edellinen erä, niin se edellinen erä kumoaa nykyisen edellisen erän. Tuomarin huomautukset tallennetaan, ja sitten kun se on sitten valmis, se näyttää sille tuloksen siinä, painetaan lähetä tulospalveluun, ja näin se tulos sitten sieltä lähti sitten sinne, minne se sitten pitikin lähteä. Näin helppoa se on.